Mä oon Joni, 28 vuotta, tuun Jyväskylästä, yhdistys 616. Olen meillä yhdistyksessä nuorison vastaavana ja hallituksen jäsen. Mä oon Taru ja mä oon 32, tuun Valkeakoskelta ja mun yhdistys on 538. Olen Eemeli, 20 vuotta, Ongeselta Pirkanmaalta. Mä olen Daniela, 28, Tampereelta Pirkanmaalta, kuulun yhdistykseen 139. Olen sekä alueryhmässä että nyt valtakunnallisessa nuorisotyössä. Mä oon Amanda, mä oon 26, Keski-Suomesta Jyväskylästä ja tuon yhdistyksestä 66, toimin siellä nuorison vastaavana ja sitten alueryhmässä olen varajäsenenä. Tänne kannattaa tulla, koska täällä pystyy vaikuttamaan niihin asioihin, mitä liitto tekee nuorten hyväksi. Mukavaa. Nämä asiat koskee kaikkia. Kannattaa tulla toimintaan mukaan. Tämä on oikein mukavaa ja tärkeää hommaa. On tärkeää ajaa myös nuorten asioita eteenpäin. Tämä on ollut positiivinen kokemus. Täällä pääsee vaikuttamaan ja päättämään asioita. Uusia jäseniä olisi toivottavaa saada nuorisopuolille, että täällä riittää tekemistä kaikille ja täällä pystyy vaikuttaa siihen, että miten liitto nuorten asioita hoitaa. Avoimen mielin vaan mukaan. Kannattaa tulla tähän toimintaan mukaan. Tämä on oikein mielenkiintoista ja tärkeää. Ilman mitään semmoisia ennakko-oletuksia, että olen itsekin tosi yllättynyt siitä, että miten on ollut hauskaa ja kivaa. Ja uusille toimijoille niin ehdottomasti mukaan, jos nuorten asiat kiinnostaa ja haluat olla mukana vaikuttamassa. Avoimin mielin mukaan. Tervetuloa mukaan meidän nuorten toimintaan. Täällä on ihan kivaa.